En mä oo sitä funtsinut. Samahan se on molemmilla joukkueilla. No, jos pääsee pelaamaan kultamitalista ja antaa itselle siinäkin vielä sauman voittaa, niin kyllä siitä täytyy aika iloinen olla joukkueen tekemisestä ja suorittamista ylipäätään. Niin kuin totesin, niin 10 peliin ei yhtään tappio varsinaisella peliajalla, niin kyllä huikea suoritus joukkueelta ja erittäin ylpeä on kyllä pojista ja koko johtoryhmästä, koko tiimistä. Ja kyllä poikienkin pitää, totta kai tuntuu pahalta tällä hetkellä ja oma aikansa menee, että tästä vähän niin kuin palautuu henkisesti, mutta äärettömän kova sitoutunut joukkue ja meitä vastaan ei ole helppo pelata ja meitä on erittäin vaikea voittaa, niin kuin tänäänkin nähtiin. Me oltiin hyviä tänään ja oltiin parempia kuin eilen ja oltiin parempia tänään suhteessa vastustajia muuta kuin maalin teossa. Ja semmoista jatkava ilo. Eilen Saksa vähän hallitsi, tänään hallittiin me ja peli päättyi sitten toisella tavalla, mutta hieno turnaus kaiken kaikkiaan joukkueelta kyllä ja tosi kovia suorituksia niin kuin henkilökohtaisella tasolla myöskin. No, tässä on turhaa niin vinkua mitään, mutta että olin huomaavinani jatkoerässä, että Björnistä vedettiin vähän poikittaisella mailalla kulmassa selkään, mutta ehkä katsoin väärin sen sitten, mutta että, tai kaikkihan sen varmaan näki, mutta siitä nyt ei tullut jäähyä jostain syystä. Tällaisia pieniä juttuja, mutta että se kuuluu kuvioihin, ne on inhimillisiä ihmisiä nuo tuomaritkin ja ne vähän ynnäilee, että koska pitää viheltää ja koska ei pidä viheltää. Ja näin se menee, ei sille vaan voi mitään enää, että turha sitten sille on piipittää, mutta eihän nyt ihan tuupiin vetänyt siinä mielessä, että olisi voinut olettaa, että samat säännöt jatkuu sitten jatkoerässä kuin oli varsinaisen pelejälkeen, mutta vähän sitten muuttui.